Elikkäs joo tosiaan. Mä oon pahoillani, että ei tullut hetkeen Simo-videota. Se on syy siihen, että mä löydän Simoja. Nykyään kaikki Simot on ihan helvetin hyviä pelaamaan, joten joo. Mutta tässä on nyt tää uusi Simo-video. Ja tähän meni hetki aikaa tehdä tää. Tosiaan ennen kuin mennään videoon, jos haluatte osallistua mun 3000 V-Bucksin kiviveihin, teidän pitää tilaa kanava, kommentoida V-Bucks, millä te pelaatte ja teidän nimi. Ja tää loppuu, kun on 10k tilaajaa. Ja vielä sellainen pikku edittaus tähän videon alkuun, että osa näistä klipeistä on tunarin sen takia, koska mä pelasin koneella ja mä en osaa klippaa koneella silleen jälkeen tapahtunut niinku pleikalla voi. Mutta ihan sama osa näistä klipeistä on tunari, joten käykää tilaa tunarin kanava. Hyvä Simo. Mining away. Koita säikätä tässä. Oh my god. Fuck you! Voi helvetti. Oh my god. Ah! Älä! Mä kuolen Simo. Tuu, puske. Puske. Puske Simo. Simo! Etkä saa kiinni. Simo. Elä jaksa. 13, Simo. Miksi mun pumppu tekee 13 varpaisia enemmän kuin vittu päähän? Okei. Sitä on ihan pihalla. Mitä täällä tapahtuu? Oh shit! Simo ei! No! Et tapa mua! Simo! You can do it! Sä et voi tehdä sitä Simo! Pumppu teki lämäk, eikä mikään täällä. Nyt sillä on korausmeta! Oho. Ei oo enää raksaa. Mä en luule teen sen. Mä vaan tapan tän Simo. En mä voi enää... Mä kuolen muuten. Vaikka tää onkin ihan hirveetä, mun pitää tehdä. Muti. Jos tää saa mut... Se on vieläkin paikoillaan. Mitäköhän tää miettii? Noniin, otti varmaan klippiä. Lähettää kavereille. Se leftas matsista. Okei. Missä tää vetää pandakin? Ei vittu. Oh shit. Se tulee. I'm fast as fuck, boy! Apua! Ei! Ei! Mennään alakertaan. Oh. Ei, tänne tulee joku random äijä. No. Ette tapa. Simo, mä oon siellä. Hyvä, hyvä. Mä oon siellä. No niin, jes. Ei! Nyt tänne tulee joku random. Simo. Meidän pitää puolustaa sua. Simo. Ja tulee random. Simo. Ei. Simo saa ottaa siellä alhaalla minua. Luuttaa Simo vaan niitä luutteja ihan rauhassa. Mining away. Et nyt perkele tule Simo tänne.
otakot metkit ja mä selviin. Tää luulee, että me ollaan ystäviä. Ollaanko ystäviä? Tää on oikeesti hyvä äijä. Siskoksia. Luuleeks tää, että me ollaan ystäviä? Mitä jos mä annan tälle ammuksia? Hyvä. Tää ammuksia pari. Tanssitaan. Hau! Älä lataa sitä sun pumppuas. Oh, hell no! Alkaako pauke? Ei ala. Siinä mä tiedän, että me ollaan ystäviä. Mä oon sun peli. Noniin. Mitä mä tekisin tälle Antik? Mä lennän. Pitää vaan toivot, että mitään hirveetä ei tapahdu. Simo, tuu mökkiin. Tuu mökkiin. Mökkiin. Onks siellä katoa? Alas sieltä. Tuu tänne. Älä please ammu! Hei Simo, nyt pitää puolustaa. Puolustaa Simo sua. Jos mä osaan. Yes. Simo, siellä on tyyppi! Ei! Simo! Joo, täällä on 10 tappoa, tää on tryhardi. Toivot se ei tapa sitä Simoa. Toivot tää antais vähän armoa. Tää on kuitenkin... Vittu! Lähtee report. No, ihan sama, mä reporttaan. Siinä sulle. Trollaisit enemmän Simoa. Tää on varmaan Stream Sniperi Simo. Ei, mä tiedän, tää on Stream Sniperi. Tää on hei, kiitos eurosta. Sitä Donatello. Kiitos Donatellosta MCP. Tähtee Death No Scope. Se koittaa hunarilla vetää mua täällä. Nyt se on minigun. Onks se Anneli? Sepä on. Oh. Mun loppu matsku. Nyt se on minigun. Oh, hello! Saat meidät vielä. Mä pelaan. Näetkö sä? Hittas hunari. Oh shit. Mä ammuin sitä. Mä hittasin sitä yks. Se on ihan lovit sitten. Okei, Se ei koittaa tapeta. laittaa trappiin. Se koittaa laittaa Ei tapeta. Se ei tajua, että sitten laittaa se omaa sinne. Se on varmaan yksi sitten. Kato, se laittaa trappiin. Mennään tonne. Sulla on vielä se hunari. Ei! Simo! Voi vittu. Simo! Moi Simo. Ei Simo, älä mee. No Rassi, koska säkin oot viimeistä kannattaa. Simo. En niin. Adepoikaa oot pelannut. Joo. Pääseköhän se tuolta pois? Mä haluan Se katsoa ai se Simoa. on siellä.
Missä Simo on? Se on täällä. Rasse! Se pääs vapaaksi. Sillä on 7 HP, mä vedin sen Älä lyö sitä, koska se kuolee. Älä oikeesti se yksikin hakkulointi se kuo. Here we go.